Joo, morjes vaan. Päivän videona on tämmönen pikainen vinkki tiedoston tai kuvan osan tallentaminen ja vaikka tulostaminen. No, tänään on vähän huono päivä. Siis ei oikein toimi. Ei oikein toimi mikään. Katsotaas, kuinkahan tämän kanssa käy. Joo, mulla on tässä nyt auki yksi tiedosto Open Officessa, verhot vanhoissa elokuvissa. Se on mennä ihan tosi. Me kerätään tämmöistä listaa. Yhdet vanhat verhot esiintyy kymmenissä kotimaisissa elokuvissa. Sisäpiirin vitsi. On myös semmoiset pallonverhot, kun esiintyy monissa elokuvissa, ja yksi vanha tuoli. Joo. Mielenkiintoisia listoja tulee. Mutta jos tästä nyt halutaan tulostaa vain osa, niin se käy näin. Ja valitaan, että nyt tulee leikkaamatonta videota. Shift ja Windows-näppäin pohjaa ja S-napautus. Niin toi kursori on muuttunut tämmöiseksi ristiksi ja vasemta hiiren nappia klikkaamalla voimme tästä näin leikata nyt vaikka tämmöisen pätkän. Noin, se ilmestyy tonne, vasen klikki, niin sitten tämä osa tästä, tuolla on noin kolme pistettä tulosta. Niin saadaan ne tulostettua. Tosta voidaan tallentaa ne, mihin tiedostoon nyt kukin haluaa, tai vaikka kuviin voi tämä tulostaa. Ja voimmekin ottaa esimerkin valokuvista. Tosta noin otetaan auki. Tuommoinen kuva, jota mä tänään käytin Turun Sanomien keskustelupalstalla. Siinä on meidän kierrätysastioita ja jos näistä nyt haluaa tulostaa tai pistää johonkin keskustelupalstalla vaan päällimmäisen astian, niin toi nuoli ylös eli Shift, Windows-näppäin ja S-napaus, niin sitten saamme tästä näin. Hiiren vasenta nappia käyttäen leikattuu alueen. Taas se ilmestyy tonne. Vasen klik. Niin yhtä lailla täältä voidaan tallentaa se tai täältä tulostaa. Joo, ei toi mikään suuri ja ihmeellinen juttu ollut, mutta et se on näppärä ja ainakin mun tietokoneen käytössä, niin se helpottaa joitakin juttuja ja mä käytän sitä tosi paljon. Katsotaan taas, mitä huomenna keksitään. En tiedä itsekään vielä, keksitäänkö yhtään mitään. Mutta hyvää iltaa vaan kaikille. Morjes!